Edes maistipaloja, Herra, siitä, mitä sinä olet. Halleluja.
mitä sinä parhaimmillasikin sinä voit olla, Herra, meidän jokaisen elämässä. Kiitos, että annat meidän tuntea sun läheisyydessä tänään. Siunaa, Herra, jokaista. Siunaa, Herra, varsinkin, Herra, sellaisia ystäviä tänään. Mä en tunne, mitä meidän jokaisen elämään kuuluu, Herra, tällä hetkellä. Mutta Herra, anna meidän tuntea sun läsnäolosi. Jos täällä on joku, jolla on särjetty sydän, Herra, syystä tai toisesta, on väsymystä, Herra, on jotain semmoista painolastia, Herra, sisimmässä, niin kiitos, hän saa jättää nyt juuri nyt tässä hetkessä ne sinulle, Herra. Hän saa avata ne sydämen lukot, Jeesus, sinulle ja tuoda sinulle kaikki, Herra. Jos on anteeksi antamattomuutta, niin Herra, tässä hetkessä me voidaan antaa sydämestämme anteeksi niille, jotka on meitä vastaan rikkoneet, Herra. Halleluja, se on se sinun, Herra, opetuksesi meille, halleluja. Sinun veresi puhdistaa tänään kaikesta synnistä, jos on jotain tahroja tullut sinne matkavaatteeseen. Kiitos, Jeesus. Näin me saamme tulla turvallisesti sun eteen, Jeesus. Me saamme laulaa, Herra, sulle rakkaudestamme tänään. Herrani, oot rakkain sä mulle. Pelastajani, nyt iloitsen.
Kiitos Jeesus, halleluja. Kiitos Herra. Halleluja. Rukoillaan puhdistumista. Herra voisi puhdistaa meidän sydämemme hengen tulella. Tämä on hengen tuli-ilta tänään. Siunaa Herra toi meidän pieni sanahetki tässä ja anna mulle viisautta jakaa asiat sillä tavalla, kun sä haluat ne esiin tuotava Jeesus. Että tänä iltana tuo pieni sana voisi olla muuttamassa meidän elämäämme. Voisi tuoda jotain uutta Herra, sellaista mikä kantaa tulevina aikoinakin meidän sisimmässä. Kiitos, että siunaa Herra todella meitä tänään. Olet meidän kanssa. Halleluja. Kiitos Isä Jeesuksen nimessä. Amen. Halleluja. Halleluja. Kuuluukohan minun ääni? Mikki näytti, että on virta päällä, mutta ei kuulu mitään. Se on tekniikka vähän sellaista. Mä ajattelin tänään puhua semmoisesta asiasta, kun me ollaan aikanaan katseltiin mitään voiteluja, kun ollaan katsottu, puhuttu auktoriteetista ja siitä, mitä se Jumalan voima on ja näitä tämmöisiä asioita, niin hyvä katsoa vähän, minkä takia se voitelu on tärkeää, eikö niin? Se on aika tärkeä meidän myös ymmärtää, että miksi se voitelu on niin tärkeää meille. Ja mä tähän ihan alkuun otin tuo toisesta Mooseksen kirjasta 30. luvusta jakeesta 22. Siellä on voitelu öljyn resepti, niin sanottu, jos me täältä nykysanaa käytetään. Että jos joku nyt haluaa tehdä voitelu öljyä, niin täältä saa reseptiä sitten. Ja mikä luku se on? Se on 30. luku jäi 22. Toinen Mooseksen kirja. Mulla ei ole nyt raamatun kohti, mulla ei ole tässä ihan pari raamatun kohtaa vaan. Elikkä kuuluu tällä tavalla. Ja Herra puhui Moosekselle sanoen, ota itsellesi hajuaineita, parasta lajia, sulavaa mirhaa, 500 sekeliä,
hyvän hajuista kanelia, puolet siitä, eli 250 sekeliä. Ja hyvän hajuista kalmaruokoa, samoin 250 sekeliä. Sitten vielä kassia 500 sekeliä, yhäkkösekelin painon mukaan. Ja hiinmitta öljypuun öljyä. Ja tee siitä pyhä voiteluöljy, höystetty voide, jollaista voiteen sekoittaja valmistaa. Se olkoon pyhä voiteluöljy. Voitele sillä ilmestysmaja, lain arkki ja pöytä ja kaikki ne kaluineen, seitsemänhaarainen lampukaluineen, niin myös suistutusalttari, polttouhrialttari, kaikki ne kaluineen ynnä allas jalustoineen. Ja pyhitä ne niin, että ne tulevat korkeasti pyhiksi. Jokainen, joka niihin koskee, tulee pyhäksi. Voitele myös Aaron ja hänen poikansa ja pyhitä heidät pappeina palvelemaan minua. Puhu myös israelilaisille ja sano, tämä olkoon teillä minun pyhä voiteluöljyni sukupolvesta sukupolveen. No mä nyt en mene sen enempää, me ei ruveta tässä nyt kokeilemaan eikä mitään tämmöistä valmistamaan, mutta ihan noin lähtökohdaksi vaan halusin tuoda, kun puhutaan voitelusta. Ja mehän muistamme sen, että voitelussa siinä, niin kuin tässäkin sanotaan, papit voideltiin ja sitten kuninkaat voidellaan. Ja tällä tavalla se voiteluöljy oli semmoinen tärkeä asia siinä. Mutta jätetään tuo resepti nyt ihan omaan, niin kuin, sinne oman ulottuvuuteensa ja mennään tähän mun varsinaiseen tekstiin. Jesaja 61 ja 1-3 on meille kaikille tutut kohdat, joita me kohta katsotaan sitten Luukkaan evankeliumissa sitten 4. luvusta. Mutta halusin ottaa tuon Jesajan kirjan kohdankin, koska Jeesus sitä siteeraa. Eli Jesaja 61 ja 1-3. Herran henki on minun päälläni, sillä hän on voidellut minut julistamaan ilosanomaa nöyrille, lähettänyt minut sitomaan särjettyjä sydämiä, julistamaan vangituille vapautusta ja kahlituille kirvoitusta. Eli se on jo siellä se Jesajan kirjassa. Ja tässä on kuvaus Messiaasta ja Messiaan voitelusta. Ja tämä myös kertoo siitä Messiaan, niin sanotaan aina hauskasti, Messiaan missiosta. Eli Messiaan tehtävästä. Minkä takia Messias tulee kerran, jos puhutaan nyt Jesajan kirjan pohjalta, Messias tulee kerran, kun hän tulee tänne, hän tulee tekemään. Se on hänen tehtävänsä, niin kuin tässä sanottiin. Ja otetaan vielä toinen kohta, Jesaja 11 ja 2. Ja hänen päällänsä lepää Herran henki, viisauden ja ymmärryksen henki, neuvon ja voiman henki, tiedon ja Herran pelon henki. Hän halajaa Herran pelkoa, ei hän tuomitse silmän näöltä eikä jaa oikeutta korvan kuulolta. Eli tässä on toinen Jesajan kirjan kohta. Ja nyt kun me katsotaan Jeesusta, niin todella niin Jeesushan aloitti tehtävänsä. Hän lainasi just tätä kohtaa ja hän liitti sen siihen omaan tehtäväänsä. Hän otti sen sieltä Jesajalta ja liitti sen omaan tehtäväänsä. Ja että Jeesus pystyi täyttämään tehtävänsä, niin hänenkin täytyy täyttyä pyhällä hengellä. Koska hän tuli ihmisenä tänne, eikö niin? Hän oli ihminen siinä, missä mekin. Hän niin kuin luopui siitä jumalallisuudestaan. Tavallaan siksi aikaa hän ei käyttänyt sitä jumalallista voimaansa sillä tavalla, että hän olisi todella astunut jonkin Messian paikalle. Vaan hän tuli ihmisenä, koska me kaikki ymmärretään, että meillä on tuttuja asioita nämä, että hänen täytyy tulla ihmiseksi, että hän pystyi sovittamaan meidän syntimme. Samalla tavalla hän kärsi, hän tunsi asioita, hän tietää miltä meistä tuntuu missäkin tilanteessa, koska hän itse on ollut ihminen. Ja hän tarvitsi siihen myös sen pyhän hengen täyteyden. Ja siellä kun Johannes Kastaja oli kastanut Jeesuksen, muistatte kun pyhä henki tuli kyyhkysen lailla siihen ja taivaasta kuului ääni, tässä on minun rakas poikani, johon mä olen mielistynyt, kuulkaa häntä niin edelleen. Jeesus tuli tätä tehtävää varten tänne. Ja nyt mennään siihen Luukkaan evankeliumin 4. kohtaan, jakeeseen 18. 4 ja 18.
Herran henki on minun päälläni, sillä hän on voidellut minut julistamaan evankeliumia köyhille. Hän on lähettänyt minut saarnaamaan vangituille vapautusta ja sokeille näkönsä saamista, päästämään sorretut vapauteen ja saarnaamaan Herran otollista vuotta. Eli nyt hän tässä sitten siteeraa sitä Jesajan kirjan kohtaa, niin kuin äsken tuossa luettiin. Ja tässä nyt Jeesus sitten antaa merkityksen hengen voitelemalle tehtävälleen, eikö niin? Tätä varten Jeesus tuli tänne. Ja katsotaan niitä joitakin asioita tässä. Ensinnäkin hän tuli julistamaan evankeliumia köyhille, voitaisiin sanoa, no voitaisiin aineellisesti köyhistä puhua, rahattomille, mutta sitten myös vaivatuille, nöyrille, henkisesti särkyneille ihmisille, sydämessään särjetyille ihmisille, ja niille, jotka on sit ollut, niin kuin ovat arkoja niin kuin hänen siinä sanan edessä. Eli hän tuli julistamaan evankeliumia niin kuin tällaisille ihmisille. Sitten toiseksi. Hän tuli parantamaan niitä, jotka ovat niin kuin fyysisesti tai psyykkisesti ruhjeilla tai ahdistuneita ja niin edelleen. Eli tämä, se, että Jeesus tuli, kun hän sanoo täällä, että hän tuli päästämään sorretut vapauteen, julistamaan vangituille vapautusta. Hän tuli julistamaan sitä myös parantumista, joka käsittää koko ihmisen, fyysisen puolen ja henkisen puolen. Eli psyykkisen puolen, niin Jeesuksen sovitustyö kattaa koko ihmisen, ihan koko ihmisen. Ja sitten kolmantena hän tuli avaamaan hengellisiä silmiä hengellisesti sokeilta ihmisiltä, joiden silmät niin kuin saatana on saanut niin kuin sokeuttaa. Et myös tämä hengellinen puoli otetaan tässä mukaan. Eli Jeesus vapauttaa heidät näkemään Jumalan koko totuuden. Ja kun ajatellaan omaa elämäämme, niin Jeesushan on meidät kaikki vapauttanut jo näkemään sen totuuden, eikö niin, koska me ollaan tänään täällä. Hän on Pyhän Hengensä kautta saanut avata meidän silmät näkemään, mitä Jeesus on, mitä hän on tehnyt mun puolesta. Ja kaikki se, mitä Jumalan sana sanoo meille, kertoo Jumalasta, niin Jeesus on vapautunut, avannut meidän sydämemme vastaanottamaan sen koko totuuden Jumalasta. Sitten neljäntenä vielä, hän tuli julistamaan vapauden aikaa saatanan hallitsemille ja vangituille ihmisille. Ja myös poistamaan heidän syntinsä ja syyllisyytensä ja pelkonsa, huomatkaa. Eli tällä tavalla tämä kohta niin kuin kertoo meille sen, mikä on sen voitelun merkitys. Mikä on voitelun merkitys? Ja tässä se peilataan Jeesuksen tuon palvelutehtävän kautta nyt ensin. Ja Johannes 8:36 sanoo näin, jos siis poika tekee teidät vapaiksi, niin te tulette todellisesti vapaiksi. Eli tämä vapaaksi julistaminen, tämä vapaaksi tekeminen, sehän liittyy tähän kaikkeen, mitä Jeesus tässä jo sanoo omasta tehtävästään. Apostolien teot 26:18 sanoo, avaamaan heidän silmänsä, että he kääntyisivät pimeydestä valkeuteen ja saatanan vallasta Jumalan tykö ja saisivat uskomalla minun synnit anteeksi ja perintöosan pyhitettyjen joukossa. Niin huomaatte tässä, että avaamaan heidän silmänsä, että he kääntyisivät pimeydestä valkeuteen, saatanan vallasta, Jumalan tykö, ja saisivat sitten uskomalla Jeesukseen synnit anteeksi ja sen perintöosa Jumalan lasten joukossa. Ja nyt kun me tullaan tähän, mitä tämä liittyy niin kuin meihin tässä, tämä oli se, mikä minun niin kuin pysäytti. Mä rupesin miettimään tätä kohtaa. Eli meidät kaikki, jotka ollaan saatu täyttyä Pyhällä Hengellä, meidät on kutsuttu jakamaan tätä samaa Jeesuksen tehtävää samalla tavalla. Voitteko sanoa aamenes? Nämä samat asiat liittyy siihen evankeliumin julistamiseen, siihen mitä Jeesus teki. Hän niin kuin jätti tämän tehtävän meille.
Ja meillä on ihan samoilla alueilla tänä päivänä, meidän tulee palvella tässä ajassa, eikö niin? Ja, mutta ennen kuin me saavutetaan, me, niin oikeastaan voi sanoa näinkin, että meidän täytyisi ensin niin kuin ymmärtää, varmasti ymmärtää tämän ajan pahuus, siis todellisuudessa. Meidän tulisi ymmärtää, saada sellainen syvä ymmärrys siis synnistä ja siitä kaikesta kauheudesta ja siitä saatanan voimasta. Semmoinen, että se menee tänne sisälle, se laittaa meidät liikkeelle, me ymmärretään missä ajassa me elämme. No ei me tietysti tänä päivänä on paljon helpompi ymmärtää kuin somemaailma ja kaikki uutiset tulvii joka puolella. Me nähdään, että me eletään kauheaa aikaa. Ja yhä kauheammaksi tämä on niin kuin menossa. Mutta se, että me niin kuin ymmärretään se, missä ajassa me oikeasti elämme, niin silloin me tajuamme myös sen, että me ehdottomasti tarvitsemme tätä voitelua, eikö niin? Me tarvitaan ehdottomasti tätä voitelua, että me pystytään viemään evankeliumia, me pystytään kohtaamaan ihmisiä, me pystytään kertomaan ihmisille Jeesuksesta. Me tarvitaan juuri tätä samaa voitelua. Ja nyt Jeesus haluaa, että tämä sama voitelu lepää meidän yllämme, sinun elämässäsi. Sinä voit tehdä näitä samoja asioita, sä voit julistaa samoille ihmisryhmille, sinä voit omassa elämän piirissäsi jakaa Jeesuksesta sanomaa samoille ihmisryhmille, joita tässä nyt on mainittu. Ja ainahan olisi toisaalta niin, onneksi ei ole tarvinnut, monenkaan ei ole tarvinnut elää sillä tavalla kuin joku toinen on elänyt. Ja mä olen huomannut omassa elämässäni, kuinka kuitenkin se, että mitä itse on kokenut, niin se auttaa minua ymmärtämään toista ihmistä paremmin. Kun itse saanut kokea asioita, on käynyt läpi kaikkea. No mä olen elänyt siistin elämän, mä olen hyvän kodin kasvattija, saanut melkein kaiken mitä on halunnut ja vakavaraiset vanhemmat ja on ollut 7-8 moottoripyörää ja varmaan kohta 20 autoa. Ja no ne ensimmäiset autot oli sellaisia romuja, että yhtäkin peukin otti ja mä sanoin kerran, että se on tämmönen niin kuin, mikä mä sanoin sitä, maailmanlopun veije. Mä jätti minut tiellekin joskus ja niitä ei oikein voi laskea niin kuin autoiksi, mutta kuitenkin on saanut elämältä kaikkea. Mutta sitten on ihmisiä, jotka on niin kuin elänyt hyvinkin alhaalla elämässään, on elänyt tuolla syvällä, he on noussut sieltä, Jeesus on saanut pelastaa. Heillä on se oma ihmisryhmänsä, joita he pystyvät lähestymään hyvin, kun he tietää millaista se elämä on, eikö niin? No minä taas pystyn omalta puoleltani lähestymään taas semmoisia ihmisiä, jotka on kokenut niitä samoja asioita kuin minä. Ehkä ne on jotain pastoreita, jotka on joskus joutunut luopumaan tehtävästä jonkun syyn takia tai ihan mitä tahansa tämmöisiä asioita. No minä voin palvella siellä. Sinulla on oma menneisyytesi, sulla on oma kokemuksesi, sä ymmärrät tietynlaisia ihmisiä sen oman kokemuksesi perusteella, sä osaat lähestyä heitä, eikö niin? Ja tämä auttaa niin kuin saamaan sen ymmärryksen siitä, missä ihmiselämä tänä päivänä menee monilla. Mitä ne on kokeneet. Ja käytä sitä kokemusta sinä hyväksesi. Anna Jumalan tehdä siitä sinulle pääoma, eikö niin? Pääoma, jota sä voit käyttää toisten pelastamiseksi. Halleluja. Niin kuin mä oon kertonut niistä mun tunneleista, missä mä olen ollut pastorina, käynyt läpi niitä ja hylkäämisiä. Ja, no se on oman tarinan, se ei rupea sitä kertoa sen enempää. Mutta mä huomaan jälkikäteen, että ei ole katkeruutta. Nyt tämä liittyy siihen, mitä puhuin sunnuntaina silloin viimeksi. Täällä kun olin, puhuin anteeksi antamisesta, kuinka tärkeää se on. Siitä on hävinnyt se myrkky. Menneisyydestä on hävinnyt myrkky, mutta minä muistan ne asiat. Ja Jumala on kääntänyt ne mulle pääomaksi. Jota mä pystyn käyttämään, kun mä kohtaan ihmisiä. Ja nyt mä tähän nyt pysäydyin vähäksi aikaa, koska tämä on ollut mulle niin elävä asia. Se on tullut mulle niin kuin sellaiseksi todella pääomaksi. Ja nyt mä olen enemmän kiitollinen niistä pimeistä vuosista, mitä oli. Kun mä olen ymmärtänyt, mikä niiden merkitys on. Ja ota sinä se pääomaksi se sun menneisyytesi.
Ajattele, mitä mistä Jumala on vienyt läpi. Se muuttaa sinun ajattelutapasi ja sä pystyt sitä omaa elämän kokemusta käyttämään, kun sä kohtaat ihmisiä, jotka on samassa elämäntilanteessa, missä sä oot ollut joskus, eikö niin? No niin, mä yritän päästä nyt eteenpäin, että mä pyörin tässä. Mutta tämäkin auttaa meitä antamaan sen ymmärryksen siitä, missä ajassa ja minkälaisissa elämän olosuhteissa ihmiset tänä päivänä monet elää. Ne on pahan sitomia ja monilla on todella niin se sydän on särkynyt. On paljon ihmisiä, jotka tarvitsevat sitä rakkautta ja ne tarvitsevat sitä anteeksi antamista. Ne tarvitsevat sitä huolenpitoa. Ne tarvitsevat jotain ihmistä rinnalle, joka rakastaa ehdoitta. Ja näin Jeesuskin on toiminut. Mutta siellä voi tulla ihmisiä, varmaan on tullut sulle vastaan, jotka on hengellisesti sokeita. Heillä saattaa olla elämä muuten hyvin, ne saattaa elää hyvää elämää, niillä on aineellisesti kaikkia, mitä ihminen voi tarvita. Niillä ei ole sellaista, mutta he on hengellisesti sokeita. Ja näidenkin silmät Jeesus on tullut avaamaan. Siellä on sitä fyysistä kärsimystä. Ja sun tehtävä ja mun tehtävä. Meidän tehtävä on rukoilla näiden ihmisten puolesta. Me ollaan puhuttu armolahjoista täällä. Ja mä en puhu korkealta, onneksi aina tulee tänne lattiatasolla, niin on samalla tasolla toisten kanssa. Mutta mä haluan opetella siihen, että mä haluan rohkeasti rukoilla ihmisten puolesta. On sairauksia, mene ja rukoile. Kuinka monen puolesta rukoilta se ruko, sä olet pyytänyt esimerkiksi parantamisen armolahjaa. Kuinka monella kohdalla? Kuinka moni on pyytänyt sitä? No niin, hyvä. Nyt mä heitän kysymyksen, että ollaanko me rukoiltu, ollaanko me käytetty sitä lahjaa, miten? No, vähän. Hyvä, mutta vähästä tulee paljon. Se on hyvä, kun lähtee pienestään saada lähteä. Mä olen huomannut joskus, että nyt mä tulenkin tähän näin, että mitkä on ne työkalut. Mä olen tullut itse siihen tulokseen, mä huomannut, että mulla voisi olla, mulla on uskoakin jo niin paljon, että voisi tehdä. Mutta yhtä mä olen rukoillut Jumalalle, Herra, anna mulle rohkeutta. Niin, anna mulle rohkeutta. Se ei ole siitä, että mä uskoisin, mutta kun mä onneton, en oikein niin kuin vieläkään, mä olen hyvin avoin teille. Mä en vieläkään oikein täysillä uskalla aina rukoilla. Mä olen aina ihan varma, kuitenkaan. Se on joku semmoinen pelko täällä. Ja me tarvitaan just sitä Pyhän Hengen tulta, sitä Pyhän Hengen kosketusta, että tämä pelko rapisee meidän elämästä. Se on kaikkein varmaan yksi isoin este meille. Meillä on kaikki ne työkalut, mitä Jumala on antanut. Me voidaan tämä tehtävä tehdä, minkä takia Jumala sen voitelun antaa meille. Koska meille on annettu jo työkalut. Mä ajattelin, että no mä en nyt sitten tehnyt sitä, jaksanut ruveta vaivaamaan itseäni, niin mä olisin laittanut työhaalarit päälle ja tuonut tänne työkalupakit ja kaikki niin kuin, vähän niin kuin rekvisiitaksi. Eli Jumala on antanut meille työkalut, hän on antanut kaiken, millä me voidaan sitten myös toteuttaa tämä, mitä Jeesus tuli tänne tekemään. Koska hän on jättänyt meille sen saman tehtävän, samat asiat. Eikö niin? Nyt meiltä puuttuu vaan se rohkeus. Se rohkeus astuu eteenpäin. Siellä on muuta, no tietysti armolahjojen lisäksi sana ja rukous, totta kai. Rukous on yksi äärettömän tärkeä asia. Mä olen tehnyt vähän parannusta omassa yksityisessä rukouselämässäni ja kaivoin vanha rukousvihkoni esiin ja rukoilin ihmisten puolesta, joiden puolesta mä aloin rukoilla jo vuosia sitten. En mä tiedä enää, että elääkökään he enää kaikki. Mutta mä olen sanonut Jumalalle, että Herra, jos nämä ihmiset elää, niin siunaa heitä. Jos he ei elää, niin ne on sun luona taivaassa. Et sivuta tämä kohta sitten. Mut älä rukoilla. Mulla on semmoinen lista, rukousvihko, jonka mä olen tehnyt itselleni. Ja sitä mä olen tässä alkanut käyttää taas ihan uudelleen. Kun me mietitään näitä ihmisiä todella, mä vielä pysähdyn tänne takaisin tähän voitelu tai kohtaan, minkä voitelun tarkoitukseen. Kun me mietitään näitä, kuinka paljon on särkyneitä sydämiä, on henkisesti särkyneitä ihmisiä. Niitä on paljon tässä ajassa. Ja ketkä muut tämän asian tekis tässä maailmassa kuin me, eikö niin? Ei kukaan muu kuin Jumalan oma. Jeesus sanoo meille, no mä aletan käden taas sydämelle kanssa,
että menkää kaikkien maailmaan ja saakka evankeliumia kaiken luoda. Hän lähettää meitä sinne. Ja hän on antanut työkalut. Ja tässä on se tehtävä, minkä takia se voitelu meille annetaan. Voitelun kautta me pystytään näitä asioita tässä ajassa niin kuin toteuttamaan Pyhän Hengen avulla, kohtaamaan ihmisiä. Ja tämä on nyt semmoinen, mitä mä itse taas tässä rukoilen. Minut no se rohkeus on se asia, mitä mä omalla kohdallani vielä kaipaan lisää. Mutta aika tarvii meitä. Aika tarvii just sinua. Sun naapurit tarvii sinua. Työkaverit mahdollisesti, jos olet töissä. Sukulaiset. Meitä tarvitaan. Ja me ollaan niitä, jotka Jumala haluaa voidella. Ja on jo, kun on täyttynyt Pyhällä Hengellä, niin sinut on voideltu siihen. Sä voit tehdä ihan samoja asioita kuin Jeesuskin teki. Sä voit nähdä ihan samoja asioita, mitä Pyhä Henki teki apostolien aikana. Sä voit nähdä, kuinka ihmiset paranee sinun rukouksen kautta. Kuinka ihmiset täyttyy Pyhällä Hengellä ja tulella, sä voit nähdä sen sinun rukouksessa kautta. Sä voit nähdä, kuinka ihmiset alkaa eheytymään sinun rukouksesi ja sinun vierellä kulkemisen kautta. Kun ajatellaan, niin meillä on ihan mahtava tilanne, eikö ole? Tämä on ihan mahtava asia. Meillä on kaikki, mitä me tarvitaan. Meillä on olemassa kaikki. Se on sama kuin talonrakentaja rupeaisi jollakin moottorisahalla rakentamaan taloa, niin ei siitä tulisi mitään, eikö niin? Siinä pitää olla oikeat työkalut. Meillä on annettu työkalut. Rukoillaan tänään sitä rohkeutta, että me voidaan palvella Herraa täysin, eikö niin? Täyttykö se hengen, täyttäköön Herra meidät sillä hengen tulella. Me sytytään, meistä tulee sellaisia liekiheittimiä tuolla kun mennään, me sytytetään koko mäntyharju tulee. Mä oon nyt tämmönen vähän agitaattori, eikö olekin? Mä haluan rohkaista. Mä itse kaipaan hirveästi tätä. No te tiedätte, että mä kaipaan. Jumala tietää, että mä kaipaan. Vielä enemmän vaan. Ollaan tässä nyt ihan rukouksessa vaan. En osaa enää jatkaa tästä pitemmän. Ehkä ei ole tarvetta. Suurin tarve meillä on mennä taas tänään Jumalan eteen. Antaa Pyhän Hengen täyttää meidän sisintä ja muuttaa se, mikä täytyy muuttaa. Ja rukoilla ennen kaikkea sitä rohkeutta meille. Siinäkin mielessä rohkeus on aika tärkeä asia. Tästä näin jatkan näin, mitä nyt nousee mieleen. Niin siinä mielessä, että aika ei mene paremmaksi, missä me eletään. Me nähdään tämä. Me ollaan menossa paljon rankempia aikoja kohti. Me joudut varmaan uskovina voidaan joutua. Mä en pelottele, mutta voidaan joutua aika tiukkoihin elämäntilanteisiin. Ja siellä olisi missä me tarvitaan sitä rohkeutta kohdata kaikki sen, mikä sen mahdollisesti on tulossa. Ja Jumala yksin tietää sen. Joo, kiitos taivaallinen Isä siitä, että sä oot antanut meille kaiken sen, Herra, jo mitä me tarvitaan tässä ajassa. Herra, täyttääksemme sen tehtävä, Herra, mihin sä oot meidän tarkoittanut täällä. Eli kertomaan Jeesuksesta ihmisille, viemään evankeliumia. Herra, se on se voitelun tarkoitus, että me lähdetään liikkeelle. Voitelun tarkoitus, että me nautiskellaan jostain tunnekuohuista keskenämme täällä. Vaan tarkoitus on se, että me lähdetään liikkeelle. Ja me palvellaan sinua täysin. Siunaa Herra tänä päivänä, Herra, jokaista, joka täällä on nähdä. Anna meidän tosiaan tunteessa sun läheisyyttäsi, Herra. Täytä meidän sydämemme, Herra, uudelleen. Lisää edelleen vaan meidän janoamme, Herra. Lisää vaan enemmän, että me yhä enemmän vaan otettaisiin aikaa sun kanssa, Herra. Ja me Herra, voitaisiin avata, Herra, sydämemme kokonaan sinulle, täysin sinulle, Herra. Että sä saat täyttää meidän joka solun meissä, Herra.
joka sopukan ja sisimmän kolon, Herra, että sun läheisyytesi, sun kirkkautesi saa täyttää meidät. Halleluja. Kiitos, Jeesus. Kiitos, Herra, mitä teet tänään. Herra, me kaivataan, Herra, sinun ilmestymistäsi. Me kaivataan, Herra, sinun kirkkautesi kohtaamista jälleen ja sinun läsnäolosi kokemista, joka muuttaa meidän sisintämme, Herra. Joka tuo sen rohkeuden meille. Joka tuo sen palavuuden meille. Halleluja. Herra, aloita, Herra, työsi. Väkevä työsi, Herra, tänään. Aloita meistä. Ja Herra, mä rukoilen, että anna sen levitä meistä koko seurakuntaa. Herra, sä näet, kuinka pieni osa seurakuntaa on näissä illoissa mukana. Mutta Herra, kiitos siitä, Herra, että kun me täällä olevat sytymme palamaan sun tulestasi. Herra, me voidaan saada aikaan valtavaa roihu. Me voidaan saada aikaan valtava muutos. Ensin seurakunnassa ja sitten paikkakunnalla, Herra, ja suvuissamme ja missä, mihin se ikinä lähetetään. Kiitos, Jeesus. Kiitos, Jeesus. Halleluja. Mä otan tuossa muutaman rauhallisen laulun. Ollaan rukouksessa jos sulla on jano Herran puoleen, niin odota häneltä. Kiitä häntä siitä, että hän kohtaa sinua. Avaa sydäntä. Jos tulee tunteita esiin, niin kuin me viimeksi tässä veljet itkettiin tuossa lattialla, siinä Pyhän Hengen läheisyydessä, niin Herra, tai sanon sulle näin, että anna sen tunteen tulla. Anna sen tulla. Anna sen tulla, sen Jumalan rakkauden tunteen, sen kokemisen, tuovan tunteen esiin. Ja minkälainen se tunne sitten onkaan. Tärkeintä on se, että Pyhä Henki saa tehdä työtä sun sisimmässä juuri nyt. Juuri tänään. Mä hiljaa lauloin tuossa ja olen rukouksessa. Halleluja, Jeesus. Kiitos, Jeesus. Kiitos, Jeesus. Kiitos, Jeesus. Joo, halleluja. Sydän puhdistaa niin kuin hopeaa ja puhdas kulta. Sydän puhdistaa niin kuin kulta sinun.